No morjesta vaan teille kaikille, se on Glyffi täällä taas ja tervetuloa jälleen kerran Subnautican pariin. Viime kerralla me saatiin tätä merikoita vähän parannettua, kyllä, vähän parannettua ja saatiin tämä syvyyssysteemi, tänne me päästään vähän syvemmälle. Ja me saatiin muistaakseni myös tämä kuuallassysteemi rakennettua, missä me pystytään sitten jatkossa päivittämään tätä konetta vielä enemmän, aika siistii. Ja mitä, teillä oli tullut tosiaan hyviä kommentteja muun muassa siitä, että mun kannattaa etsiä jotain jääkaappeja, jolla saa rakennettua tuonne kuualtaaseen jonkun systeemin, jossa pystyy tekemään noita päivitysosia. Jos se nyt ihan täysin väärin muista. Ja sitten on toivottu pitkään, että mä käyn tuolla Aurorassa, joten enköhän mä lähde tällä kertaa, että nyt voitaisiin olla Aurorassa käydä katsomassa, että löytyykö sieltä mitään siistiä ja kenties päivityksiä, parannuksia, mitään tällaista. Joten lähdetään matkaan, eikä jutella siitä nyt sen enempää. Yes. Ja mä toivon, että se iso monsterisysteemi tyyppi, ukko, ei se kyllä ukko ole, eikä se ole ihminen, eikä se ole, en mä tiedä mitä, mutta otat se ihme monsteri eikä meidän päälle täällä lähistöllä. Tänne taitaa ai, okei, okay. Aika sairaan nopea ukko, kun se pystyy hyppäämään tämän oman niin kuin, aluksen eteen, sille tämä alus käy sun päälle, aika siisti. Paljon meillä on muuten inventorista-tavaraa, mutta se katsoo, niin mä lähden mihin, meillä on aika paljon tavaraa. No, ei voi mitään, me ollaan melkein jo täällä perillä, niin ei nyt kannata lähteä näitä juttuja tuhlaamaan. Ei tuhlaa, miten mä selitän. Ei kannata nyt lähteä viemään takaisin näitä mun tavaroita, koska me ollaan melkein täällä. Ja täällä on niin mukavan pimeä, että musta tuntuu, että kohta jotain käy mun päälle. Mutta missä vaiheessa saa nähdä kohta? Mikä tuo ääni? Joo, okei, no se on vaan tollanen, ei tosta mitään haittaa tollasesta. Siitä vaan tuo voi käy mun päälle ihan hyvin, ei mitään haittaa. Niin kauan kuin se iso ötökkä ei käy mun päälle, niin sitten ei niin kauan ei ole mitään huolta. Mutta missä me pääsemme tänne sisälle? Mä yritän katella täällä, että onko täällä jossakin se sisäänkäynti, kun mä en nyt yhtään muista, että mistä me viimeksi tänne päästiin. Täällä on kyllä ihan mukavasti metalliromu täällä maassa. Kyllä, se varmaan kohta tulee sisäänkäynti vastaan. Mustakin piti viimeksi kierrellä jonkin verran, että löytyi se oikea paikka, mutta eikö se kohta? Mikäs tää? Olisiko se tuuli? Eikö hetken täältä päästään tänne alle? Ei tuolla alla olla mitään siistiä jännää. What do we have here? Joo! Mikä toi ääni? Mikä tää ääni on? Hei! Niinkö täällä joku olisi räjähtänyt tai jotain, mutta se oli vissiin vaan joku tulivuori tai joku vastaava. En minä tiedä, pikkuvikoin. Uudan tänne eteenpäin ja lähdetään katsomaan, että missä täällä nyt on jotakin juttuja, että tää hitsaushom... Mikä koko ajan kuuluu? Koko ajan kuuluu jotakin äänet, joku käy mun päälle. Ja sitten mä huomattin, että joo, siellä on joku, joka yrittää käy mun päälle. Niin mitä mä olin sanomassa? Yritän katsoa, että löytyykö täällä jotakin hitsattavaa. Mä uin lattian läpi, siisti. Jotakin hitsattavaa, onko täällä... Eikö hetkinen, onko mä vielä täällä vedessä? Oon, ei mitään ihmettä. Mitä mä selitän? Mä katsoin, että mä olisin niin päässyt kävelemään, mutta sitten mä katsoin, että hetkinen, mä en ole ilmassa. Mitä tämä on? Mutta niin, jotakin hitsattavaa täällä pitäisi olla. Mä yritän miettiä, että mitä se hitsattava on. Ja sitten mä yritän korjata ne totta kai parhaani mukaan. Mikäs tää tällä kuitenkin konsoli, mä käyn täällä? Oon vissi, joo. Silloin viimeksi kävin täällä ja otin sitä tavaraa sitä mukaan kun löysin, niin nää jotkut alat on vähän tyhjempinä täällä. Ja täällä on kyllä niin jäätävästi näitä ihmeen rautapalasia ja sun muita osia, että huhhuh. Mihin meidän pitäisi nyt oikein mennä täällä? Mä oon aivan hukassa. Aivan hukassa tällä hetkellä. Tuolla näyttää joku ovi olevan, joten mä voisin kuvitella, että tänne pitää mennä. Toivottavasti, mikäs tää on? Mä otan sen hitsaajan käteen nyt, niin... Hetkinen. Elä vaan sano, että mulla ei ole sitä hitsaajaa mukana. Eikö on se? Se ei ole vaan niinkö... Joo, se ei ole vaan missään slotissa. Joo, ei mitään. Mitä mä selitän? Joo. Pikkuvikoja, pientä sekoilua kuuluu asiaan. Mä hetki pitää, onko se hitsaaja jäänyt pois, kun mä en nähnyt sitä. Mutta ei, se oli vaan tullut inventorissa sillä. Mitä paikkaa täällä? Mitä ihmettä? Jaha, pientä grillailua täällä, mutta tällä kertaa grillattavana olen minä. Mä ajattelin, että olisiko pitänyt ottaa se palo, ei mikään vaahtosammutin mukaan. Mutta no, ei voi mitään, sitä ei nyt matkassa, joten antaa olla. Missä täällä on kaikki ihmiset tai mitkään muut olennot, muut kuin nämä monsterit? Mihin ne on hävinnyt? Ei mitään jälkeä, ei niinku mitään hajua, mihin ne on hävinnyt täältä, ei yhtikäs mitään. Mutta ei, täällä on jotakin. Täällä valuu kattoa valuu savusta. Eikö mitä? Pölyä valuu katosta, hyi! Ja me kuollaan kohta tänne. Ei, mä en hyväksy sitä. No signal. Mä en jotenkin ylläty, täällä ei signaali ehkä oo. Jos mä en ottaa joku medkitti mukaan, mutta otetaan mukavasti vahinkoa, mutta nyt ei oo sellaista. Huuko ehkä kannattaisi ottaa kohta käyttöön, koska musta tuntuu täällä. Mä muistelin, että täällä sulla on niitä ihme öttiä, jotka käy päälle, mutta ehkä mä muistan väärin. Mä toivottavasti muistan väärin. Joo, tää on kyllä ihan mukavan laaja tää alus, ei siinä. Mikäs
Mitäs täällä on? Okei, siellä ei ole mitään kovin hyvää. Lähetäpä pois, laitan takaisin päin. Voin mä kiivetä tätä pitkin jonnekin. Tässä on tämmönen putkitanko. Ehkä. No, okei. Kyllä mä sen läpinäköjään voi mennä. Selvä homma. En voi kiivetä, mutta läpi pääse. Jahas. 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 Selvä homma. Toimii aivan loistavasti. Mä olen saanut tippumaan tuolta vielä vahingossa. Toisaalta. Niin se taas olla, että tää on sitä aluetta, missä mä en oo käynyt. Mä just katsoin, samalla tavalla taas se viimeksikin päätyi. Itse asiassa mä tipuin alas, mä lähdin vaan uimaankin random suuntaan. Sieltä löytyy kaikkia tavaraa. Tämähän on aivan jäätävän laaja tää itse alus, tää paikka. Täällä on niitä tarvikelaatikkoja, mitä mä menen avaamaan. Ja täällä on niitä öljyä, se mitä mä muistelinkin. Mutta missä täällä olisi lisää tavaraa? Mä oon vissiin täällä ihan toisella puolella tällä hetkellä tää alusta. Koska tuolla näkyy tuo meidän sukellusvene tuossa kohti. Moi. Lähkää mun päälle. Mä viimeks hakkasin teitä pari kertaa puukolla, mutta ei se oikeuta tappamaan mua. Come on, ei sellaisen saa tehdä. Menkää nyt pois siitä, hei menkää pois. Hus pois, menkää pois. Tänä viivatkin täällä tarkoittaa? Yrittääkö ne sanoa, että menet tuonne, tai älä mene tänne, tai jotain sen tyyppistä. En tiedä. Ehkä mun pitäis tyyli joku wiki avata ja lukea, että mitä siellä lukee, kun mä oon aivan hukassa, että mitä täällä voi tehdä. Kattokaa nyt kuinka laaja tää on. Kattokaa kuinka paljon täällä on tilaa ja kuinka paljon täällä on kaikkea mahdollista. Tännehän eikö saas rakennettua 500 pilvenpiirtää tää aloitin sisälle tyyliin. Uhu. Ei täällä on joku juttu saa, joku hieno merkki, mikä tää on. Menepä nyt ylös siitä, come on, kiipeäpä ylös. Hei, jätkä. Etii tästä joku toinen reitti täältä. Mä olisin ajattelut, että olisin ottanut kiinni tuosta reunasta ja kiiven ylös tai jotakin, mutta no way. Täällä on täällä joku tällainen ramppi tai vastaan, ehkä me tästä päästään ylös. Ja täällä on tosi hieno tällainen seinä, kautta siipi, kautta mikä tän ikinä onkaan. Noni, meidän ruokaakin löytyy, ei yhtään, joten me ollaan tosi hyvässä jamassa sen suhteen. Miksi mä pääsen liikkumaan tässä eteenpäin? Miksi mä pääsen liikkumaan tänne? Ei tää seinä nyt sentään noin laaja tai noin leviä, että tänne ei pääsisi. Taas mä tipun lattian läpi. Huomaa, että ei ole peliä suunniteltu oikein sellaiseksi, että käveltäis hirveästi maalla. Tää on tää merealainen maailma täällä, se tärkeä juttu. Käypä täällä kattoo. Onko se mitä tää alus, mikä täällä koko ajan räjähtelee ja tärisee ja värisee ja kaikkea on? Mikä se on? Onko täällä oikein joku vesipurkaussysteemipaikka? Tai joku vastaava, en tiedä. Mikäs muuten tää johtaa? Tämä paikka, jos me mennään tästä alas ja uidaan tänne. Päästäänkö me sit? What? Mitä ihmettä? Mä en pääse alaspäin yhtään. Täällä on näkymättömiä seiniä, kai, ilmeisesti. Näkymättömiä seiniä, jotka ei aina edetä. Aika törkeitä tollanen meininki. Noin. Missä mä en oo käynyt, mihin mä voin? Se kattokaa nyt! On se nyt ukko aika kumma ukko, se ei tosta pääse uimaan. Eikä tänne päin. Ei pääse uimaan. Mitä ihmettä? En tiedä. No mennään se takaisin päin. Mä en kyllä yhtään tykkää tästä aluksesta täällä. Mä en yhtään tykkää tästä, koska täällä on niin vaikea mennä yhtään mihinkään. Tästä mä en vaan osaa. En tiedä, sekin voi olla. Sekin voi mahdollisesti olla. Siis tänne ei pääse, tänne ei yksinkertaisesti pääse. Mä hyppään ja menen eteenpäin samalla ja ei tapahdu yhtään mitään. Hyvin toimii. Aini mä nyt muistan, että meillä on tämäkin mikä tää on, Power Glide, tämän, miksi mä kukaan ilman tätä. Unohtuu nää perusseikat, kun täällä keskittyy, ajattelee jotenkin aivan turhaa, kuten sitä, että miksi täällä on näkymättömiä seiniä näin paljon, miksi? Olisiko täällä vedealla muuten, tuli mieltä, olisiko täällä vedealla mitään tällaisia tavaroita, kamppeita, mitä voisi ottaa mukaan. Ehkä täällä onkin, mutta me ei vaan päästä hakemaan niitä nyt. Mikä täällä oikeesti niin jatkuvasti tärisee? Älä tärisee. Täällä tuli pelottaa mennä yhtään tän alemmas, kun ei näe yhtään mitään täällä kunnolla. Täällä voi vaikka mikä systeemi myrkky tulee tappaa meidättyy tänne. Musta tuntuu, että ehkä mun pitäisi hakea tämä meidän merikoi tuolta. Ihan vaan sen takia, että tää on hyvin laajan oloinen tää paikka. Kuten huomaatte, niin täällä esimerkiksi on jotakin. Me ollaan aika syvällä, mutta melkein 200 metriä. Täälläkin näyttää olevan jotakin, kenties tavaraa tai... Hui, hitto, että mä säikehin tuota vanaa, mikä tulee, kun me uidaan. Mä jotenkin tottunut siihen, että kun täällä niinkö, et näe vähän aikaa mitään, niin täällä heti joku käy päälle. Joku tai jokin käy päälle. Ei sä tiedä, että täällä joku ihminenkin tulee tuota vastaan täältä paikasta. Miten me tuota saadaan happea nimittäin? Nyt on muuten oikeesti vähän pahempi paikka, me mitä happea saa, ellei me täältä päästä sitä hakemaan. Miten me päästään pois täältä? Oikeesti. Miten täältä pääsee pois? Me mennään seinien läpi kuin viimeistä päivää, lattia läpi kuin viimeistä päivää, mutta me ei siltikään päästä pois. Kyllä ukon päätästä menee läpi, mutta se ei siltikään osaa uida siitä, että se koko muu vartalo ei seuraa perässä. Miksi näin?
Täällä jotakin putkia löytyy. Mitä mä voin hitsata täällä? Mikä? Mistä te tulitte tänne ja miksi te tulitte tänne? Miksi juuri nyt? Mistä te hävisitte vähäksi aikaa pois täältä? Mä olin tyytyväinen, että te olette taas täällä. Ei olisi ehkä kannattanut tulla takaisin riehumaan. Siis teidän, ei mun. Tuota noin, niin missä se meidän merikoi on? Joten musta tuntuu, että siitä on paljon isompi hyöty ja suoja ja apu kuin tällaisesta Sea Gliderista, koska jos meidän päälle hyökätään, varsinkin yhtään isompi öljien hyökkää meidän päälle, niin me ollaan dead. Siis kattokaa, mä en pysty tästä uimaan yhtään eteenpäin, mä oon tässä jumissa. Enkä mä nyt kirjaimisesti voi, joo, kyllä mä sen pääsin täältä pois, mutta mä en päässyt tuolta sen, kun mä tuonne vedelle. Sitten pääsikö tästä? Tästä sen pääsin jostain syystä. Ja tuolla menee aika mukavan näköinen monsteri. Ehkä mä en mene halaamaan sitä. Tai ehkä mä meen halaamaan sitä, koska täällä on tää meidän vene, jota me tarvitaan hyvin paljon. Se on tuossa, ja tämä on täällä. Ja tämä menee maan läpi. Aika reilua peliä, että sä pääs maan läpi ja... Mene sinne, moi. Mene. Sairaan nopee. Miksi tää on melkein hajonnut tää meidän vene täällä? Tää on aivan hirveet vahingot ottanut. Mitä ihme, tää on muuten pakko hitsata heti kuntoon. Hitsa nyt. Siis tää oli melkein hajonnut tää meidän laiva, vene. 10% oli HP:ta. Mä en tiedä, että onko se tarkoituksella jääkö se tuot, se ei tuhoudu, vai mitä tossa oli oikein käynyt, mutta se ei ollut kovin lähellä, että tää meidän kallisarvoinen vene olisi hajonnut. Ja sitten meidän pitää kerätä uudestaan kaikki materiaalit ja kärsiä siitä ja tälle. Voi ei. Mut joo, mennään tällä. Mä en usko, että tää iso mölli pääsee tänne seinien läpi, koska ei mekään päästy. Mutta toisaalta, koska tää peli on jännä, niin mä veikkaan, että saattaa ihan hyvinkin tulla kohta vastaan. Mutta ainakin meillä on sen tää ehjä laiva, niin me todennäköisesti selvitään hyökkäys, jos se käy meidän päälle. Katsotaan, mihin nämä nuolet johtaa, tai mitä nämä meinaa nämä nuolet täällä, että... Onko se joku sellainen, että täällä on jotenkin hyvää tavaraa, vai onko näillä mitään syytä? Ehkä se todennäköisesti on suunniteltu silloin, kun nämä silloin kun tämä alus ei ollut hajalla, niin ehkä niillä silloin oli joku vähän järkevämpi merkitys, että nyt ne vaan lojuu täällä, nyt kun miettii. Ja missä tällaista tavaraa? Täällä on niinku hirveästi kaikkia aukkoja sun muita, minne pystyy liikkumaan. Mikä ihme? Ja, okei, toinen näkymätön seinä, tästä ei pääse ollenkaan eteenpäin. Voisit nyt vähän paremmin voinut tää aluksen suunnitella, kun täällä ei pysty navigoimaan yhtään mihinkään. Mä yritän mennä ihan järkeviä reittejä ihan järkeviin paikkoihin toivottavasti, mutta ei vaan niinku... Ei pääse mihinkään, siis... Mitä? Come on, hei. Nyt on ihan pakko katsoa wikiä, että mitä mun pitää tehdä, koska tästä ei tule yhtään mitään, jos mä en pääse liikkumaankaan mihinkään, koska näkymättömät seinät, joten pieni hetki. Ja olemme täällä taas. Mahtavaa. Jos mä ymmärsin oikein, niin meidän ei pidäkään olla täällä alhaalla tällä hetkellä, vaan meidän pitää mennä takas tuonne, mistä mä alunperinkin olin ja tipuin alas, ja sieltä sitten käydä katsomassa, että löydämmekö oviaukkoa generaattorihuoneeseen. Tässä meni vähän aikaa tajuta tää, kun mä mietin, että täällä olisi joku järkevä syy olla näin iso tila, missä pääsee kulkemaan, mutta todennäköisesti täällä ei ole täällä. Tai ehkä on, en tiedä, mutta joka tapauksessa mä nyt aion lähteä sinne generaattorihuoneeseen, joten katsotaan ensinnäkin, mistä päästäis sinne, mistä päästäis pois täältä. Tää ei nimittäin ole kovin hyvin tehty tää alueen liikkumista varten, kuten huomaatte. Siis mistä me päästään pois täältä? Miten te ootte oikein suunnitellut tämän? Täällä on niin hyvä, jos mä menen tänne niin veden yläpuolelle, että mä näkisin jotakin, niin tää hyppää tää alusta ilmaan tälleen. Ja sitten me ei välttämättä nähdä kovin hyvin, paitsi nyt kun jos mä pääsin sanomassa sen, niin mä näen, että täällä on ihan hirveä tila tuolla meidän vasemmalla puolella täällä päin. Jos me todennäköisesti päästään ulos täältä, joten ehkä mä en sanonut mitään, ehkä mä oon hiljaa. Ja mä yritin etsiä jotakin tietä pois, mutta täällä niin ei tosiaan näkynyt yhtään mitään, kun täällä veden alla et hirveästi näe, kun tää on niin syvä tää alue. Mut sitten jos sä hyppäät, niin sä et niin oikein voi kääntyä tai mitään tossa ilmassa. Että todennäköisesti joku parempikin tie ollut pois, mutta päästiin vähän ainakin täältä. Ja lähdetäänpä takaisin tänne aluksen sisälle nyt. Minä alkaa pikkuhiljaa janokin tulemaan ja mulla ei muistakin ole vettä mukana, joten me ei hirveän kauan enää täällä pystytä olemaan. Ja mä toivon, että niitä mikä Reaper Leviathan näin hyvin suomeksi äänettynä, niin niitä kuulemma spawnailee tänne ympärille. Te näitte yhden, se on se iso mölli. Ja mä todellakin siis toivon, että ne ei taas käy mun päälle. Ja heti ennen kuin me lähdetään tekemään yhtään mitään lisää, niin mä oon, että mun alus ottanut vähän vahinkoa tästä, niin pitää vähän korjata. Onko meillä sitä vettä ollenkaan? Mulla ei ole ollenkaan vettä. Mitä hittoa? Mitä ihmettä?
peli toimii oikein laadukkaasti. Tää toimii oikein laadukkaasti tää peli. Se jotenkin tuo mun welderi onnistu bugittamaan täällä sisällä ja moi. Tässä on hieno ölliäinen, missä me päästään sisälle. Mistä me päästiinkään tuonne sisälle? Mä haluan sen sisälle, mä en halua alkaa tappelemaan ton kanssa. Nimittäin mulla ei ole mitään, millä mä voin tapella ton kanssa. Mutta moi, mene vaan sinne. Nyt mulla on hukassa se ovijaukko täältä. Mistä mä pääsin tänne sisälle alun perinkin? Täällä oli selvästi joku sellainen paikka, mistä sinne pääsi. Sitä on ollut täällä itse asiassa nyt, jos mietin oikein. Mun takana kuuluu tuo hieno ääni. Joo, tuossa on tuota takin olla. Moi. Se on vaan kala. It's only a fish. Onko se puukossa muuten enää virtaa tässä? Ei muuten taida olla, vaan onko? Siinä on 14 kestävyyttä, joo. Hui! Mitä tää on tää pelleily, että sinäkin tuut seinän läpi sieltä tappelemaan? Mitä tää on tää pelleily? Ei täällä ole sallittu. Jaha, sinäkin tuut seinän. Okei, no se... Joo, mä tiedän, että mulla on janoihin. Ehkä suurempi ongelma on se, että mä melkein kuolen tänne, joten älä suutele mistään janosta vastaavasta, vaan yritä tehdä jotain, että mä en kuole tänne. Mut joo, tuon mä ymmärrän, miksi tuo yksi tyyppi, tai tuo systeemi tuli tuolta maan alta, koska sehän on vissi sellainen mölliölli, mutta tuo toinen hyppäs suoraan kiveen sisästä. En mä usko, että nääkään sentään pitäisi olla sellaiset, että nää pystyy niinkö teleporttailemaan seinien läpi tai mitään, ainakaan nuitten mölliä. Mutta mistäpä sitä tietää? Mistäpä minä sen tiedän? Mennään ylöspäin tästä niinkö näin. Tuohan melkein rimmas. Itse asiassa se rimmasi täydellisesti. Tai todellakaan ei kovin hyvin, ei täydellisen huonosti tai... Jotain, mä en edes itsekään tiedä, mitä mä taas sekoilen, mutta antaa sen olla. Jatketaan eteenpäin. Hypätään bunnihoppilta silleen, me hypätään sairaan nopeasti, me saadaan vauhtia ei yhtään, joten se on oikein kannattavaa. Ja meillä ei vieläkään ole vettä, mä olin jo toivonut, että tulisi vettä, mutta ei, meillä ei ole vettä vieläkään. Joten me ei voida juoda sitä, ja kiipeä, jaksaa. Generaattorihuone, jos en ihan väärin katsonut, niin sen pitäisi olla jossain täällä päin. Mitä niinku tänne päin kiertää ja sen täältä pitäisi päästä niinku täällä pitäisi olla joku sellainen huone tai vastaava paikka, mistä sinne pääsee niinku. Ei voi olla totta. This cannot be right. Siellä mihin mä olin menossa, siellä pitäisi olla se generaattorihuone. Mutta nyt mä olisin tippumaan tuon lattian läpi, joten mahtavaa työtä. Mahtavasti toimii. Missä meillä on alus? Käy vielä kerran katsomassa. Mä en oo vielä kuollut täällä, niin mulla on vielä mahdollisuus päästä sinne ennen kuin tulee hirveä jano. Meillä tosi janosysteemi hyppii vähän alaspäin ja tämä hirveä monsteri täällä tulee meitä päin. Moi! Me taittiin kuolla. Musta tuntuu, että we are dead. Ehkä. Se on mun perässä. Ei kokki mun perässä, on mun perässä. Mä käyn noni. Ripperino! Moi. Mäkin tein näin aina. You died and lost some stuff. Me menettiin kaikki meidän titanit sinne. Mahtavaa puuhaa. Tää ei nyt todellakaan on mennyt ihan niin putkeen kuin mä olisin halunnut, mutta ainakin saatiin inventoria vähän kevennettyä. Siinä on sieltä jotain positiivista. Onko tää meidän alus enää olemassa täällä kauempana? Mä en oikeesti tiedä. Kyllä sen pitäisi ehkä olla olemassa tuolla aurora. Joo, on se olemassa ainakin vielä. Ei oo mennyt hajalle sentään. Mä jotenkin olin niin varautunut siihen, että se on räjähtänyt tai jotakin. Otetaan muuta kvartsia. Täällä on kvartsia vielä. Mitä tämä on? Miten täällä voi olla kvartsia tallessa? Mutta nyt mä oon kokemuksen rikkaampi. Mä tiedän, ehkä tähän generaattorihuoneeseen pääsee. Mä tiedän, että ei kannata alkaa riehumaan noiden öljiesten kanssa. Eikä missään nimessä kannata alkaa katsomaan että onko ne sun perässä vai ei. Koska ne todennäköisesti on sun perässä, jos sä alat niitä kyttäilemään, että onko vai eikö. Inataan itsemme tänne meidän basin luokse. Me täällä meidän hienolla Seaglidella käydään sitten tuossa... myöhemmin pelastamassa tämä meidän alus ja siellä generaattorihuoneessa. Että nyt ei ihan putkeen tuo mennyt, mutta ollaanpa ainakin seikkailtu ja katsottu kuinka bukinen tuo alus on. Aivan jäätävän bukinen. Siellä niinku pääsee seinien läpi pääsee kävelemään ja uimaan, mutta sä et pääse kävelemään tai uimaan, jos siinä ei ole yhtään mitään. Kiitoksia, että pääsin tämän tukikohtaan. Kiitoksia, että tervetulotit meidät tänne. Mä en tiedä, mitä tää meinaa. Ehkä se ei mennä mitään. Täällä on vaikka kuinka paljon vettä täällä. Harmi. On tossa, heitä nämä muuten äkkiä pois jonnekin tänne, ihan sama minne, kun se menee pois, vaikka tänne. Mulla on muuten hyvin sekavasti näitä inventoja. Mun pitäisi alkaa järjestämään näitä kaappeja sitten jossakin vaiheessa. Pidetään heitään suolakiteet tänne, heitään kvartsi tuonne. Metallisysteemit, tehdään niistä vähän titaania. Ja tällä kertaa, niin kun aletaan tekemään mitään muuta, niin heitetään titaanit tänne talteen, vaikkapa... minä tiedä, tänne. No, vaikka tänne näin, onpa vähän titania. Otetaan vettä mukaan tämä
pari pulloa tuosta näin. Ja sitten vielä kerta me täällä ollaan, niin syödään tää ruokaa, koska musta tuntuu, että ukolla voi olla aika nälkä. Näin, nyt kun me ollaan saatu ruokaa syötyä, niin heitä vielä sitten yksi tämmönen länterfruitti tänne. Että me saadaan sähköäkin tehtyä vielä. Mitäs, voin mä painaa tuota nappia? En voi painaa tuota nappia. Heitään tuonne vähän tuota, niin me saadaan sähköäkin joku päivä. Mä haluan tarkistaa, että mä oikean tavaran länterfruitti, kyllä. Mättä Chinese potato! Hyvä virtalähde, saadaan energiaa niin paljon, että ei ollenkaan. Ja sähkö alkaa kulumaan, loistavaa, voi ei. Mut joo. Hei, musta tuntuu, että mun on pikkuhiljaa hyvä lopeta tämä video. Tässä videossa oli pientä pelleilyä siinä mielessä, että me ei oikein saatu tuolta alukselta mitään irti tällä kertaa. Ehkä me saadaan ensi videossa, todennäköisesti saadaan ensi videossa ja päästään oikeasti rakentelemaan ja jatkamaan näitä meidän systeemejä. Yksi asia, mikä mä haluan tehdä, niin on tämä, mikä tämä oli, Battery Charger Station, eli missä voidaan ladata näitä meidän paristoja tai pattereita. Mä haluan sen tehdä, että meidän ei tarvitsisi koko ajan tehdä uusia näitä. Me jos sitten päästäisiin oikeasti niin Cycladillakin ihan kunnolla matkustelemaan, että ei koko ajan kuluttu akkuja meidän valo päälle ja tälleen. Eli mä haluan tehdä ainakin tämän batterilatasysteemin sitten todennäköisesti ensi videossa ja käydä katsomassa aluksen generaattorihuoneen ja korjaamassa ne jutut siellä. Niin päästään sitten jatkamaan eteenpäin tätä meidän seikkailutarinaa ja tälleen. Mutta hei, en mä nyt täällä mitään kummempia halua sanoa, että näette sitten ensi videossa, että mitä mä tuun tekemään ja tälleen. Mutta jos te piditte tästä videosta, jättäkää ihmeessä tykkäys tälle videolle, niin sehän näyttää luonnollisesti sen, että te haluatte nähdä jatkossakin lisää tätä Subnaticaa. Ja tottakai jos teillä heräsi mitään kommentoitavaa kysyttävää, jättäkää ihmeessä sitä kommenttia sinne kommenttilootaan videon alapuolella. Niitä on aina tosi mukava lukea. Ja jos te ette vielä mun kanavaa tilanneet, niin kannattaa tosi pistää tilauksen siitä tilannapista. Niin pysytte perillä meikäläisen uusista videoista sitä mukaan, kun niitä mun kanavalle tulee. Kyllä, ei mulla oikeastaan mitään kummempia sanottuja tähän loppuun ole. Kiitoksia, että katsoitte. Pidemmittä puheita, se on Glyffi. Moro!